Van Ford pelaa upeasti. Maldonado astuttaa. Maldonado. Hieno maali kaiken kaikkiaan tätä. No. Mikä maali Tomas Maldonado pistää koko Olssin puolustukseen solmuun ja vie. OTP. Nyt sitten Maldonado näyttää hieman henkilökohtaisia taitojaan. Ensimmäinen mies ohitettu. Lähteekö toinen? Ei toistaiseksi ainakaan. Maldonado uudelleen. Pienikokoinen on Portugalin mies. Mutta täällä Eeli Liukkonen on yksi heistä. Shirvan Osson puolestaan toinen. Sitten laitetaan erikoisempaa!
Maldonado!